Juu, bani. Bani boy. Mut näette sitten mun kolme tappoa. Vähän on hyvää työtä. Kyllä. I'm out of here. Gotta go! No, mä oon mennä aalle, nyt kun mä oon fatukka. Leave the dream seer to me. Bring them down. Bring them down. Ah, täällä on aika paljon mundudei. Ahaa. Vittu, tunnasin vittu itteni. Grimstone, -78. No, mä saan sun aimista mitään, koska mä en osu tän hetken mihinkään. Player standing. They will cover. Spike planted. One enemy remaining. Miten kukaan ei osunut? It is cracked. Reina, remind me to never I'm cracked. I'm Reina main. Yeah. Tähän se nyt johti. 7 tappoa ensimmäisen 2 minuutin aikana. Kuinka monta tappoa 2 edellisessä pelissä? No ihan ok. I'm a rain man. Bring them down. Bring them down. Voisko toi lopettaa ton vitu juoksemisen? Vitu idiootti. Niin tois hakee. Jep. Se on se koko ajan. Joo. Niinku, voisko se kattaa mitä muut tekee? Jos muuten juoksee, niin ehkä sen ei kannata juoksi. Tuo joo, tulee teille. Last player standing. 78. Spike planted. Ahte aavi. Ai, mitä vittua? Se oli minä, joka oli elossa. Miksi sä kirjoitit? Ah, näköjään. Nyt sä olit fade, kun et saa ikinä fade. Se on kyllä hämäävää, jos joku pelaa jollain sellaiseen. Niin. Pelastot ihan kujalla. Kyllä mä pelaan fade. Välillä. Joskus. Älkeen no tosi mitään. Harvoin. Niin. No varmaan mun 4. pelatuin hahmo. Tiedättekö, mikä on mun pelatuin hahmo? Varmaan vittu Astra. Oikein! Mistä se ties? Fuck. 26. Phoenixis. Joo, mulla on pistoli. Mä ostan vaikka mitään. No, siinä on Spectre alhaalla. Joo, mä tapan tän tyypin. En äskenkään tullut sinne. Siinä, nyt sulla on siinä. Heitä sulla on ees. Kassikil ilman vitu sieltä! Heitä ees sinne. Hyvä. Hyvä. Mä en ehtinyt ottaa asettaa siihen, kun saa asettaa siihen. Mä sain toi klassikin enemmän tappoja, kun mä oon saanut millään muulla asioita. Se alla. Ruusu. Siin oikeel niinku sun alla. Niinku, no okei. Okay. Taskiruusu, heitit sä abilityin. Ja sit sen jälkeen sä niinku menit kurkkaa sinne, missä toi sake oli.
Tai vielä se. No niin, saattaa siis sun. Niin, mutta saat sun saat siis sun ability animaatiossa vielä. Hän on ottanut asetta vielä sille. Niin sitä mä tarkoitin, että mä voidaan katsoa toi uudestaan. Minä yes, rekordin. Williams. Cute. Mä oon melkein yhtä paljon tappoja kuin mulla oli äsken ensi pelissä. Mulle ei. Kyllä, mitä sä teet? Se ei todella kummallisessa asennossa. PPPPP. Onks niitä monta siellä? Tuo toiset suunnasta. Joo, on. Tulossa ruusassa, pysyt pidättelee sitä. Tapoit, se on kyllä hyvä. Sekin on ihan hyvä vaihtoehto. Sä varmaan kuolet kyllä siihen. Ei tuu enää tältä poikkeita. Fuck. Kato tänne. Se on sieltä. No kun se oli, mä kuulin sieltä ääniä, se on siellä towerissa. Se Phoenix. Tai siellä. Täältä puolelle sitä. Puolelle sieltä. Joo, se osuu muu vittu viis kutiin. Varmaan se osuu noin hyvin. Varmaan tähtäältä. Okei, okay, okei, okay, it's time. Go for it. 70 Phoenixiin. Fucking beat me. Current division. Go on towers. Uncalled for. Joo, oli aika huono kohta jäädä jumiin pinnatuksi. Sinne kaikkeen väliin. Mihin suuntaan katsoo, ylös vai alas? Jep. Mä veikkaan, että sä ois kuollut joka tapauksessa pommiin, jos ne ois piikannu sun. Mikä se Phoenixin se ability on, minkä se saa takas? Flashi? Ei siis oo mitään. Ai ees kahdesta taposta? Niin se... Ei suurin osa saa kai mitään. Mun mielestä vaan... Häh? Mun mielestä vaan Viper ei saa mitään abilityä kans. No ei ainakaan reikaa. No ne on kyllä saa. Niin, kaikki. Viperista vittu 106. Viperillahan koko ajan latautuu. Niin. Sen. Mut se ei saa niinku kahdesta taposta tai silloin aikaa. Sake saa hiilistä. Hiilin takas. Niin, mut sekin on aika. Jep. Mitä Phoenix saa? Reisi saa sen. Pommin takas. Cypheri saa takas. Spike down A. Fucking Phoenix. Player standing. Dropis. Ammun läpi siitä laatikosta. Ammun. Miksi se ressaa jotakuta? Miksi se ressannu sua? Kun se seisoo sun vieressä. Sille eikä tullut seinää. Se ei siis varmasti tiennyt, että missä tyypit on. Niin, se just kotona. Oi, saatana. 30 seconds left. Good job. Näytä sitä, näytä sitä, näytä sitä! That gun is so pretty! Miksi nää koko ajan miksi kaikki haluu vaan surrenderaa koko ajan? No koska nää on unrated pelejä, niin kaikki vaan haluaa lähteä. Oho, mä sain aseen. Sit oot silleen... No, whatever. It is very pretty! Whee! It's like a crystal! Makes me merry. Bring them down. Bring them down. Televisio käteen. Mikä on kuori englanniksi? Peel. Mikä kuori? Mikä kuori? Shell. Shell. B tyhjä. Oh.
sua päähän. Koska tässä pelissä kuuluu tähdätä päähän. Mutta mä en ikin osu päähän. Well, that's not their problem. 30 seconds left. Mitä vittu? Ei vitu sehtinyt piikkaa mua. Ei vituskaan ehtinyt treidaa mua. We will bury them joo, se under their pressure. Se osuu aina päähän, kun se ampuu. Which is fucking annoying. Mä mitään. Of course, fuck. Meillä on kaksi täysasetta. No, mulla ei oo mitään. Mäkään en ostanut mitään, mä sain kaksi tappua. Mä luulin siitä, että saadaan rikkoa tappua. Se meni ali. Pimeni. Miten mä voin blindaan ne? Eikö mä sanoin, että mä blindaan ne? Aa. Yo, Sage! Stop running! Eliminate. Vittu, 52 rimmiä. Tää se piikkas abilityn. Se on melkein pahempi, kun latailee silloin, kun piikkaa. Ei mut puuttu 50. Vastaan Frenzin, Heavy Shieldin, let's go. Sitten mä pidän towerin kulma. Miten toi osuu noin vitun hyvin? Mitä vittuu? Ei voinut ampua noin nopee. Jep, miten se on oikeesti ampua noin nopee? En mä tiedä. Tolee se häkki. Spike planted. Last player standing. Okei, toikin oli hyvä. Toi oli hyvä. Toi oli hyvä shotti. Mitä chanssi tuota Phoenixia? Kill of Fox Charlie. KFC. Look at me. I know that I am by your side. Pitäisikö säästää? Valtin tarvii 5700. Tää on 9 roundi. Taas! Miten vitussa se tekee toi noin nopeesti? Spike down, attacker spawn. Jep. Ehkä se vaan feikkaa. Hei, se ampu sen zipistä! Se kuvartu! Joo, mä asuin tästä 3-2 päähän. Tää vitun Maxima VLG vaan trollailee. Se kirjaimessa jahtas tuon puukoon, kun se näki se. No lol, se oli varmaan se, joka halus surrenderaa. Phoenix. Mä kommentoin sinulle.
not kill my allies! Joke's over! You're dead! Spike planted. Return to dust. Isn't the attacking side at map? Tässä voi tapahtua vielä ihan mitä vaan. Tää on vasta 3-7. Jotenkin se kurkkaa silloin, kun mä just menen toiseen puolelle. Last round in the half. Reportaan to. Hoarding money is useless now. Gotta go. Enääks mä tähän ottaa? Harmit. Go, go, go! The hunt begins! Back off! Enemy spotted B. Bear takes them! Mark 2. Ai. I'll find you. Bring them down. Mark 2. They're blind with fear. Vittu. Spike planted. Switching sides. Switching sides. Nyt ne on cursed. Let's go. Siis mä sain mun 10 tappaa varmaan vittu ekalla 2 roundilla. Siis 7 sain silloin. 3-4-8. Meillä on toi vitu cypher, joka vaan droppaa ne klassikin, ei oo mitään ja menee vaan naiffaan. Miten tästä niinku voi tehdä mitään? No ei sit voi tää ignoraa, sitä on unraid, ei tunneks mitään väliä. Haska aikaa. Meidän kaikkien aikaa. No en mä tiedä. Voithan tässä harjoitella aimia. Sehän tässä nyt on tärkeintä no. Tällaisissa unraid-peleissä. Harjoittele käyttää ability. Se, että menis mennä sinne vaikka training grounds, practice rangeille harjoittaa sitä aimia. Se olisi halunnut harjoittaa sitä aimia. Ei, kun mä menisinkin, että me voidaan. Missä se on? Täällä, tauris. Spike down B. Bring them down. Marked one. One enemy remaining. Mites me edes voittiin 2 putkeen et vastaan? Last player standing. Laitto häkit päälle sen jälkeen. Mä olisin, et vittu jos tää ei toimi, niin mennä enää mitään. My advice? Don't get shot. Et vittu ota sitä orbia! Saatana.
No charges. Ai se ostikin loppujen lopuksi. One enemy remaining. Ei, se oli propissa. Miksi sit nyt edes pelaa tälleen, niin kuin, jos se trollaa kuitenkin 5 roundia tuolla niin kuin hyökkäyksessä, niin what is the point? Joo. Niin kuin mä en ymmärrä niin kuin tätä motiiveja. Ehkä sillä ei oo motiiveja. Niin kuin, miksi se on täällä sitten? Ja turhaa sulle siitä saada pitää, säkin pelaat. Just ignore. Oh, it's not fun. Unrated. Who cares? Enemy spotted A. Oh no, I lost my connection. Enemy A. Okei, siinä yläpuolella ruusi yksi. Mä luulin, että mä heitin sen mun orbin. Mä luulin, että mä heitin mun orbin, mut sit mä en heittänytkään, koska mä menetin connectionin. Spike down A. Literally in front of you. Okay. Voi Giggers sen... I want their life, not yours. Ei, se oli Cypher, meidän Cypher joka... Joo, Reina siis oli ulti. Ah, no mut siis joo, se ulttas silleen, että et se näki sen jo. Se ulttas. Ja sit se ei kattonut sitä. Sometimes it be like that. Jep. Quick feet, quick trigger. Quick feet, oh, kiekko voi teitä rotoroa. Nyt se taas heitti, se otti spikeja ja heitti tänne näin. Aivan surkeeta. Spike down B. Mikä ajas sulla oli? Phantom. Last player standing. Ne on kaikki aha, tuolla. Me ei pläntä tykkää. Oi, no ei, kun se Cypher juoksi sen peitsensä kanssa. Spikein kanssa. Miten ja se osuu päähän? Nyt sen saa reporttaa. I find them. I kill them. Sabotage in the team. Miten kaikki osuu yhtäkkiä mua päähän? En mä tiedä. Mä pitäis varmaan tehdä jotain pupujussihyppelyitä, niin ne ei osuisi. Ne varmaan osuisi silti. Ja 600 se on dropannut sen pyssyn jo. No. Tällä kertaa se ei onneksi ottanut spikea. Hyvä, että se vuolas. Jep. Mitä vittu? It's okay. Minä voin tänne kyllä jäädä. Nonni. Onhan tää siis hirveen hyvä peitti. Mitä vittuu? Kuka mut ampu? Missä se oli? Votakaa. Mihin se vapota pois? Tää sen seinän päällä. Myös väärää nappulaa saatana. Spike down B. Fiikifi. Prepare for hellfire. Fucking hell. Is a horror game. No silloin nyt taas klassikki. Last player standing. 30 seconds left.
10 seconds left. Sata kuus. Mä olin sen 15 kertaa. Match point. Paskaa se. On. Their fear is a trap. Ostaisiko hän toi mulle? Ei tietenkään. Osti se. Osti. mitä? 8 roundia putkeen, yes, vai? Oh. Let's go. En oikeesti ole sitä menossa. Me vaan feikataan. Ei ollakaan, mä tiedän. Mulla on tässä tyyppi. Mä edes. Se ei kurkkaa. Tai se ei pussaa. Tää nyt kuuluu tosi paljon ainakin. Oi perse, siellä olikin oppi. Enemy spotted me. No ei silti alle. Joo joo, ne on kaikki täällä. Se et sun takaa. Joo, Fade on täällä. Ei oo enää. Bring them down. Bring them down. Hush. Hei. Mulla olisi... Miten mä en osunut mukaan? Vittu kun mä olin liikkeelle sä. Fuck you! Olisiko nyt edes yksi semmonen kunnon peli? Mä oon pahannut tätä tunnin nyt ja mulle ei ollut vielä kovin hauskaa. Defenders win. Joo, yhden vielä ehtii pelaa se. Niin ehtii. Match found.